Tämä kaavamuutos koskee ensimmäisen kaupunginosan keskustan aluetta. Ja tämä kaavamuutosalue rajautuu idässä Palvasalmeen ja lännen suunnassa sitten Mendelininmäkeen siten, että Herajärven ja Saarijärven välinen kannas on siinä se rajaava elementti. Kaava-alueeseen ei sisälly Nahkurintien valtatien liittymäalue eikä myöskään Palavasalmen liittymään alueen valtatielle. Koulukeskuksen ja urheilukentän alueen kaavamuutokset on jo laadittu aikaisemmin, eli nämä alueet eivät myöskään sitten ole mukana tässä hankkeessa. Tämän kaavamuutosalueen pinta-ala on noin 87 hehtaaria, on kyse laajasta alueesta. Tällä keskustan asemakaavan muutosalueella on paikotellen hyvinkin vanhoja asemakaavoja 1960-luvulta lähtien laadittuja. Ja nämä on todettu jo vanhentuneiksi, eli näillä se on hyvinkin tärkeää se kaavamuutoksen laatiminen ja päivittää tätä kaavaa. Tässä kaavatyössä koko kaava-alue piirretään uudestaan ja siinä huomioidaan voimassa oleva lainsäädäntö ja ympäristöministeriön ohjeet. Ja kaavatyössä kaikki korttelialueiden ja tonttien käyttötarkoitus, aluerajaukset, rakennusoikeudet, kerroskorkeudet, kaikkia näitä asioita tarkistetaan siinä. Paavontie on tällä hetkellä valtion ylläpitämää liikennealuetta ja tässä kaavatyössä se muutetaan katualueeksi ja myöhemmin tämän kadun ylläpito siirtyy sitten kaupungin vastuulle. Kaavatyössä on tarkistettu myös keskusta-alueen rakennussuojelukohteet ja niitä on merkitty kaavakartalle pääsääntöisesti SR tai S-alkuisilla tunnuksilla. Rakennussuojelukohteiden osalta Keski-Suomen museon kanta on saatu jo ennakkoon, on käyty maastokatselmuksella ja nyt lausunnosta on lähetetty lausuntopyyntö viranomaisille ja myös sitten Keski-Suomen museo antaa oman lausuntonsa siitä, että onko nämä suojelukohteet riittävästi huomioitu tässä asemakaavaluonnoksessa.